Kymppilässä 4 pussia. No niin, päivää. Täällä ollaan Pytinkin messulla Seinäjoella ja Erilaisia tai samaa. perjantai-iltapäivä ja ollaan ihmistä kysytty asioita ja nyt kysytään tältä herrasmieheltä tästä. Hyvää päivää. Joo. Haluatko lisää? No otan 10 niin. Saanko esittää teille kysymyksen? Siitä vain. Joo. Mikä ratkaisee, kun kaupasta ostatte tämmöisiä snack-tuotteita? No kuule, minä en tapaa ostaa niitä, mutta jossain tämmöisessä tilaisuudessa niin Joo. houkutus käy liian suureksi. Joo. Eikä voisiko niinku sanoa, että vaikka maku ratkaisee? Hyvä maun on, Joo. täytyy sanoa. Joo. Kiitoksia. Mikä tästä on suosikki teillä? Onko sellaista löytynyt? Tykkäsin tämä, mitä vaimo tuossa otti. Joo, eli savupekonen chili. Otetaanko 2 niitä vai? Tuplataan se. Kato, kun mä tykkäsin niistä.